Joilla on hyvissä asemissa ennen viimeistä osakilpailua. Me ollaan Euroopan mestaruuspisteissä kolmantena ja me yritetään varmistaa pronssi sija tässä sarjassa. Ensi vuonna tämä laajenee 8 osakilpailun sarjaksi, josta eteläisenä ajetaan Italiassa ja Suomeenkin tulee yksi osakilpailu. Endurossa. Uutta kotimaista kautta odoteltaessa alan väki lataili akkuja meren päällä. FHR järjesti kiihdytysväelle onnistuneen talviristeilyn, jonka yhteydessä pidettiin Miss Drag Race 1992 kilpailu. Suomen ensimmäisen Drag Race Missi Niina Aution seuraajaksi valittiin 22-vuotias Arja Itkonen Helsingistä. First runner-upiksi tuli kuvassa oikealla seisova yleisön ja lehdistön suosikki Arlene Kotala ja second runner-upiksi Mari Vanhanen. Autourheilusta pitävällä tuoreella Drag Race Missillä on aikaisempaa kokemusta kauneuskilpailusta, mutta onko Drag Racing tuttu? Ei, se on, mä oon nähnyt vaan TV:stä sitä, mutta yhdestä kilpailusta, minkä mä voitin, mä sain semmosen hienon avoauton. Ja sillä mä oon kiihdytellyt sikäli aina kun ohittaa, niin se kiihtyi tosi hyvin. Nitro-autojen Eurooppa-sarjassa vuoden kuskiksi valittu ja pronssille sijoittunut Risto Poutiainen valmistautuu ensi kesän 8 osakilpailun Eurooppa-sarjan täydellä tohinalla. Nyt on tammikuu ja täyshässäkkä päällä, että ekat kisat ajetaan toukokuun lopussa Englannissa, mutta sitä ennen on paljon tehtävää. Jari Ylikojola, joka on auton omistaja Amerikassa ja se on ollut siellä kohta puoli vuotta, se opettelee tätä ammattilaistouhua siellä Diklahein kanssa ja uusia autoja. Meillä on 3 uutta moottoria rakenteella siellä Kaliforniassa. Ne on kaikki semmoisia 4 sekunnin voimapaketteja. Ja uusi rekka, me haetaan koko ajan. Tarvitaan semmoinen iso amerikkalainen rekka, missä verstaat ja kaikki sisällä. Koska suurin osa kilpailusta ajetaan Keski-Euroopassa ja me halutaan melkein pyöriä siellä koko vuosi, että rakentaa auto siellä valmiiksi, eikä tulla tänne Suomeen välillä ollenkaan. Sulla on aikaisempaa kokemusta näistä Miss Drag Racing-kuvioista. Niina Autio vieraili teidän varikolla viime kesänä. Oliko se sinusta hyvä asia? Oli, se sai tosi laajaa julkisuutta ja yleisö tykkäsi ja lehdistö tykkäsi. Tietysti me pojat tykättiin. Näin jätämme nämä huippunopeat, kiihkeät kiihdyttäjät ja siirrymme jälleen talviurheilulajiin pariin.